Hello, and welcome to the recordings that accompany the Colloquial Finnish book. We begin with the sounds of Finnish. Follow the text starting on page 1. The basic rule is this. Don't rush, give all the sounds their due time and attention. If you think you're holding a sound much too long, it's probably about right. Let's start with the vowels. Listen closely to how these vowels sound, paying special attention to how they differ in length. The vowels written with doubled letters actually do sound longer than their single letter counterparts. Kiva. Kiitos. Kuva. Kuuma. Kylä. Tyyli. Veteen, taloon, keittiöön, pataan, pesään. Keli, koli, köli, kala, käsi. The letter sequences Ie, uo, yö, represent diphthongs, in other words, vowel sequences that smear from a first to a second vowel. Listen to these examples and notice how Finnish speakers don't skimp on the length of the first vowel. Kieli. Suomi. Syödä. Here are some more examples of these three diphthongs. Pieni. Sieni. Liemi. Vieras. Viesti. Tuoli. Nuoli. Vuori. Suora. Huotra. Pyörä. Työtön. Syödä. Lyödä. Myöntää. Here are some more words to practice on. Listen carefully to the vowels in each pair of words and try to detect the differences in the length of the vowels. Sika. Siika. Rivin. Riviin. Nimen. Nimeen. Kalan. Kalaan. Runon. Runoon. surun, suruun. Kulut, kuulut. Mökki, rööki, ryppy, ryyppy. Turning now to the consonants, you'll notice that most of these also come in short and long varieties. Between vowels, the long consonants are written double. Listen to these examples. Kuka, kukka. Mato, matto. Apu, vappu. Kasa, kassa. Olut, ollut. In clusters of two consonants, either the first or the second consonant is always long. If it's the second consonant that's long, in Finnish spelling, this long second consonant is written doubled. Listen to these examples. Linssi. Kantta. Kartta. Ankka. Helppo. Marssi. Lamppu. Valssi. Palkka. Teltta. Kirppu. Herkkä. If, on the other hand, it's the first consonant that's long, then each consonant is written singly. Listen carefully to these examples. Länsi, tunti, hanki, lampi, norsu,
korpi, tylsä, halko, pelto, halpa, itse, yskä. The letter H is used in Finnish spelling to write three different sounds. Before vowels, the pronunciation is an ordinary H as in Helsinki, halpa, saha, puuhun, but before consonants, letter H is used to write voiceless oral fricatives. These are pronounced vela toward the back of the mouth when following A, O, or U, as in sohva, lahti, kirahvi, karahvi. but they are pronounced as palatal fricatives, with the front of the tongue coming close to the hard palate, after all the remaining front vowels, as in Pihvi, tyhjä, You should also listen out for and try to imitate the long velar nasal sound in words like Helsingissä. Ongelma. Finally, listen to the following word forms and try to hear the glottal stop occurring at the end of each one. Istu. Palaute. Mennä. Sade. Joudu. Unit 1. Tutustutaan. Making contact. Welcome to Unit 1. Unit 1, Dialogue 1. Yuzo and Paul introduce themselves to each other. First, Yuzo says hello, or more closely translated, good day. Hyvää päivää. Now try saying this vital phrase yourself. Repeat after Yuzo. Hyvää päivää. To introduce yourself, it's customary just to say your name. Again, listen to Yuzo, but substitute your name for his. Hyvää päivää. Juuso Virtanen. Paul replies in kind. He says three things. First he says, hyvää päivää, just as Yuzo did. He then says his own name. hyvää päivää, Paul Smith. Finally, he adds, pleased to meet you. Hauska tutustua. Now listen to all three parts of Paul's reply and repeat, substituting your own name for his. Hyvää päivää, Paul Smith. Hauska tutustua. All Yuzo has to do now is to repeat this last phrase, agreeing that it is nice to meet. Hauska tutustua. Listen now to the entire dialogue. You should then practice it on your own, taking the role of Yuzo or Paul in turn. Hyvää päivää. Juuso Virtanen. Hyvää päivää, Paul Smith. Hauska tutustua. Hauska tutustua. As we've just heard, to introduce yourself in Finnish, you say your name. It's polite to preface your name with a greeting such as these. Hyvää huomenta. Literally, good morning, said in the morning. Hyvää päivää. Good day, said throughout the day until it's time for Hyvää iltaa. good evening, said in the evening. Practice these expressions, repeating after the speaker. Hyvää huomenta. Hyvää päivää. Hyvää iltaa. Here's another short dialogue. In this one, the phrase, Hauska tutustua. roughly translated as, pleased to make your acquaintance, is thrown in for good measure. Hyvää päivää. Mä olen Irma Ojala. Hyvää päivää. Sophie Grant. Hauska tutustua. In less formal contexts, the greetings Hei. or Moi. are used, and surnames dispensed with. Moi. Mä olen Masa. Moi, Hannu. Follow-up will usually consist of saying where you're from and what you do for a living.
Let's go back to Paul and Juuso. Oletteko te englantilainen? Olen. Here's the follow-up to the conversation between Irma and Sophie. Oletteko te opettaja? Olen. Unit 2. Ei kiitos. No thanks. Welcome to Unit 2. This unit introduces a great many Finnish word forms. Here we'll listen to how some of them are pronounced. We begin with third-person verb forms, ending in long vowels that you'll find on page 29. Se etsii. She, he is searching. Se näkee. She, he sees. Se kestää. It lasts. Se puhuu. She, he speaks. Se sanoo. She, he says, or in more formal Finnish, Hän pitää. she, he likes, holds. Hän puhuu. She, he speaks, talks. Hän näkee. She, he sees. Now listen carefully to the pronunciation of these noun forms you'll find starting on page 32. Here are the nominative and genitive singular forms of comb. Kampa. Kamman. And here are those forms for tooth. Hammas. Hampaan. Sun. Aurinko. Auringon. King. Kuningas. Kuninkaan. War. Sota. Sodan. Slow. Hidas. Hitaan. Now listen to the pronunciation of another set of pairs of word forms on page 33. Once again, we are listening to nominatives and genitives singular. For seashore, we have Ranta. Rannan. for wrist, we have Ranne. Ranteen. custom. Tapa. Tavan. Need. Tarve. Tarpeen. War. Sota. Sodan. Rain. Sade. Sateen. Now we'll listen for contrasts in the pronunciation of sets of 3 noun forms, beginning on page 36. You'll find the nominative, genitive and partitive case forms of water. Vesi. Veden. Vettä. Language. Kieli. Kielen. Kieltä. Big. Suuri. Suuren. Suurta. Finnish. Suomalainen. Suomalaisen. Suomalaista. Voice. Ääni. Äänen. Ääntä. Cover. Kansi. Kannen. Kantta. Sail. Pursi. Purren. Purtta. Beer. Olut. Oluen. Olutta. Bay. Lahti. Lahden. Lahtea. Finland. Suomi. Suomen. Suomea. Joy. Onni. Onnen.
onnea. Lake. Järvi, järven, järveä. Letter. Kirje, kirjeen, kirjettä. Rain. Sade, sateen, sadetta. Ill. Sairas, sairaan, sairasta. Tooth. Hammas, hampaan, hammasta. Here are the first 10 cardinal numerals. You'll find them on page 41. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now listen to these short phrases built with numerals, and to some longer, more complicated numerals. 2 houses is, 2 taloa, and 3 girls is, 3 tyttöä, 4 names is, 4 nimeä, and 5 Finns is, 5 suomalaista, 20 is, 20, 35 is, 35, 47 is, 47, 100, is 100, so 506 is, 506, and 814 is, 814, and 1937 is, 1937. Listen now to the pronunciation of the sample sentences on page 44. Minulla on parempi ajatus. I have a better idea. Minulla on lippuja. I have some tickets. Minulla on liput. I have the tickets. Liput on minulla. I have the tickets. Mulla on sulla jotain kiinnostavaa. I have something interesting for you. Heillä ei ole mitään sanomista. They have nothing to say. Kuinka monta lasta teillä on? How many children do you have? Rouva Salmisella on sukua Ruotsissa. Mrs. Salminen has family in Sweden. Hänellä on koko yö edessään. He has the whole night ahead of him. Onko teillä aivan oma sauna? Do you have your very own sauna? Jokaisella on oma makunsa. Everyone has his own taste. Kaikella on rajansa. Everything has its limits. Onko sulla mun osoitteeni? Do you have my address? Eikö hänellä ole velikin? Doesn't he have a brother as well? Onko teillä kaikki muut huonekalut? Do you have all the rest of the furniture? Haluan, että se on jollakulla. I want someone to have it. Hänellä on veitsi kädessään. He has a knife in his hand. Sen miehellä on suu kuin kalalla. Her husband has a mouth like a fish. Unit 3. Ole hyvä. Help yourself. Welcome to Unit 3. We'll begin with 2 short exchanges. Saisko olla kahvia? Kiitos. Ota kahvia. Kiitos.
Here are a few more. Saisinko voileivän? Totta kai. Saanko sokeria? Olkaa hyvä. Since it's vitally important to get the pronunciation of the imperative right, listen to and imitate these pairs of verb forms. They're on page 51. To ask or tell someone to take something, you say, Ota. or more formally and politely, Ottakaa. similarly, to ask someone to order, you say, Tilaa. or Tilatkaa. to ask or tell someone to go, you say, Mene. Menkää. and to ask them to take something away, you say, Vie. Viekää. Negative requests, or prohibitives, are formed as shown on page 53. For example, Älä mene. don't go, Älä suutu. don't be angry, Älä syö leipää. don't eat any bread, or don't eat the bread. In the plural or more polite forms, we have Älkää menkö. Älkää suuttuko. Älkää syökö leipää. Now listen to how content questions are pronounced. See page 54. Kuka se on? Who is it? Word for word, who it is. Mikä tämä on? What is this? Word for word, what this is. Milloin se saapuu? When does it, she, he arrive? When it arrives. Mitä sä sanot? What are you saying? Mitä ne ottaa? What'll they have? Take. Miksi te lähdette? Why are you, plural or formal, leaving? Missä ne asuu? Where do they live? Minne ne menee? Where are they going? Mistä se tulee? Where does it come from? Unit 4. Paikasta toiseen. Getting around and about. Unit 4, Dialogue 1. In the street, Nigel asks a stranger, in this case, a native of Helsinki, for directions. Anteeksi, voisitteko sanoa, missä rautatieasema on? Hetkinen, se on tuolla, tuon suuren talon takana. Menkää tästä yli ja sitten kääntykää oikealle sanomalehtikoijun edessä. Onko se kaukana? Ei ole, sinne on vain noin 300 metriä. Kiitoksia paljon. Ei kestä. Unit 4, Dialogue 2. Listen to this dialogue in which Celia starts to ask her best friend Matti about his family and ends up getting a quick lesson in Finnish geography. Asuuko sinun perheesi Helsingissä? Eivät asu. He asuvat maalla pienessä kylässä. Mikä sen kylän nimi on? Padasjoki. He asuvat Padasjoella. Onko Padasjoki kaukana Helsingistä? Ei ole, ei ollenkaan. Padasjoelta ei ole pitkä matka Lahteen, joka on noin 100 kilometriä Helsingistä pohjoiseen. Anteeksi, mä en ymmärrä. Mikä se Lahti on? Lahti on pieni kaupunki Päijät-Hämeen maakunnassa. Vai niin? Unit 4, Dialogue 3. In a bar. In this dialogue, Kalle would like to order some cider, but they are fresh out of it, so he reverts to the default setting and has a beer instead. Onks teillä siideriä? Sori, sitä tulee huomenna. Yksi pitkä sit. Meillä on koffia, Lapinkultaa ja Carlsbergia. Lapinkultaa. Paljonko se maksaa? 5,30. Unit 4, Dialogue 4. At the post office. Here, Onneli has gone to the post office to buy some stamps. Päivää. Mitä maksaa postimerkki Englantiin? Ensimmäisen luokan tavallinen kirje on 75 senttiä. 2 merkkiä Englantiin ja sitten vielä 3 kotimaan sisäiseen postiin.
ja se tekee 3,75 €. Kiitos. Missä mahtaa olla postilaatikko? Ovesta ulos ja vasemmalle. Kiitos ja näkemiin. Unit 4, Dialogue 5. Our last dialogue in this unit takes place at passport control. Listen as Joe answers the questions put to him by an official. Passinne, kiitos. Mistä maasta tulette? Amerikasta. Kuinka kauan aiotte viipyä Suomessa? 3 viikkoa. Mikä on matkan tarkoitus? Olen turistimatkalla. Missä aiotte asua matkanne aikana? Tätini luona Helsingissä, Kulosaaressa. Tervetuloa Suomeen. Unit 5. Mitä me ostetaan? What'll we buy? Unit 5, Dialogue 1. We listen to Susanna and Murray as they plan a trip to the off-licence to buy supplies for Murray's 25th birthday party. Mitä me ostetaan sun synttäreitä varten? Kun nyt kerta on 25-vuotissynttärit, niin pitää kai ostaa pari pulloa kuohuviiniä. Elyseetä vai? Joo, ja otetaan sitten samalla 4 pulloa valkkaria boolia varten. Mitä kirkasta sä haluut? Kossuu vai jotain muuta vodkaa? Otetaan vaikka kossuu ja sit saakin melkein riittää. Tässä onkin jo kantamista. Jätetään kaljat ja lonkerot poikien huoleksi. Unit 5, Dialogue 2. In this dialogue, we go to Kauppatori. an open-air summer market in Helsinki. Pierre and Norman get talking about food as they walk along the Esplanade, Helsinki's showcase East-West Avenue. Tykkäät sä muuten silakasta? En ole koskaan maistanut, mutta tykkään kyllä kalasta. No sittenhän me mennään silakkamarkkinoille. Missä ne on? Tuossa Kauppatorin rannassa. Silakkamarkkinat on vuosittain tähän aikaan, kun saariston kalastajat tulevat Helsinkiin myymään saalistaan. Joo, mennään vaan sinne ja sit samalla ostetaan vihanneksia ja hedelmiä torilta. Illalla syödäänkin sitten perunoita ja sinappisilakoita. Unit 5, Dialogue 3. Now here are 4 short telephone conversations. First, Lisa wants to reach Lassie, but Matti, his brother, answers, so... Matti Rantanen. Täällä puhuu Liisa Lehtisalo. Onkohan Lassi tavattavissa? Kyllä on, hetkinen. Kiitos. This time, Maria fails to reach Juhani on her first try, so she says she'll ring back. Kaisa Hakulinen. Täällä puhuu Marja Koponen. Onkohan Juhani Karjalainen tavattavissa? Hän ei ole nyt täällä. Hän tulee takaisin vasta kello 4. Kiitos. Soitan uudelleen. Kuulemiin. Kuulemiin. This time, Pentti wants to reach a certain Hämäläinen, who happens to be a composer. But Hämäläinen is not in, so Pentti leaves a message. Hämäläisellä. Ritva Nurminen puhelimessa. Täällä puhuu Pentti Olavinen. Onkohan säveltäjä Hämäläinen tavattavissa? Nyt ei ole. Hän on jo lähtenyt ulos. Minä en tiedä varmasti, mihin aikaan hän tulee takaisin. Voinko jättää viestin? Olkaa hyvä. Voisitteko pyytää, että hän soittaa minulle kännykkääni? Numero on 040 4522 756. Minä sanon. Kiitos, kuulemiin. Kuulemiin. Finally, in this dialogue, Joni tries to reach Mika, but Mika has gone out to basketball practice. Joni leaves a message. Lehtosella. Tässä on Jouni Matikainen, hei. Onks Mika kotona? Hei Jouni. Mika ei ole nyt kotona. Se lähti koripalloharjoituksiin. Ai, koska se tulee kotiin? Joskus 8 jälkeen. Jätänkö viestin? Joo, jos se vois soittaa mulle vielä tänään. Selvä. Kerron terveisiä. Kiitti, hei. Hei vaan. Unit 6. Mennääks kiskalle? Let's go to the kiosk. Welcome to Unit 6. Unit 6, Dialogue 1.
This dialogue takes us to the baker's, where Mrs. Lehtonen has gone to make some purchases. Päivää. Mitä teille saisi olla? Ovatko nuo lakkaviinerit tuoreita? Kyllä. Tänä aamuna leivottuja. Ottaisin niitä 4. Ja muuta? Onkos teillä perunalimppua? On kyllä. Montako saisi olla? 1 riittää. Kiitos. Unit 6, Dialogue 2. We listen to Oskari and Pekka as they go to the local kiosk. Hei Pekka, mennäänkö kiskalle? Mä sain mun viikkorahan. Joo, mennään vaan. Isä pyyski mua hakee Ilta-Sanomat. Mun tekee hirveästi mieli Valion suklaatuuttia. Mäkin saan ostaa jotain hyvää. Mitäs pojille saisi olla? Ilta-Sanomat ja 10 noita irtomerkkareita ja 1 kingispuikku. Noin ole hyvä. Ja se tekee 2 euroa. Ja mitäs sulle saisi olla? 1 suklaatuutti, kiitos. Tossa. 1 euro. Kiitti, hei. Kiitti. Unit 6, Dialogue 3. In the following dialogue, we hear a family's plans to go visiting grandmother. Joko kaikki on valmiina? Nyt pitäisi jo lähteä mummon luo. Onks kukat mukana? Ne on jo autossa. Sitten mennään. Ja Matti muistaa sitten, ettei ota enempää kuin 2 palaa täytekakkua. Mut kun mummon täytekakku on niin hyvää. Ja nyt kyllä mentiin. Once they arrive at grandmother's, we hear the following exchanges. Tervetuloa, olipa hauska, että tulitte. Me tuotiin mummolle kukkia. No kiitos, tulkaa peremmälle, mitä teille kuuluu? Kiitos, ihan hyvää, entä itsellesi? Hyvää vaan. Kahvi onkin ihan valmista, istutaan pöytään. Mummo, saiskos palan kakkua? Sitä vartenhan se on tehty. Annahan lautasesi, Matti. Isä, ojennahan kuppisi, niin kaadan kahvia. Sunnuntait on aina niin kivoja, kun tullaan mummolaan. Unit 6, Dialogue 4. Oliver learns a little Finnish history as he chats with Arto about Finnish Independence Day. Oliver, oletko kuullut, että yliopistolla on itsenäisyyspäivän juhla ensi viikolla, itsenäisyyspäivänä? Ai jaa, onko sinne kutsuttu kaikki opiskelijatkin? Joo, on, mutta liput on kyllä aika kalliit, 8 euroa. Siinä tapauksessa mä taidan jättää ne juhlat väliin. Miten muuten suomalaiset viettävät itsenäisyyspäivää? Aika perinteisesti. Kello 6 illalla sytytetään ikkunalle 2 kynttilää, joita poltetaan 8 asti. Se on varmaan tosi kauniin näköistä. Mitä ihmiset sitten tekee sinä aikana? Monet katsovat presidentinlinnan tanssiaisia TV:stä. Siellä voi nähdä kaikki Suomen julkikset. Kutsua linnan tanssiaisiin pidetään kunnia-asiana. Minusta tuntuu, että minäkin aion viettää itsenäisyyspäivää perinteisesti, sytyttämällä kynttilät ja katsomalla tanssiaisia. Unit 7. Eiks ookin ihana päästä kotiin joulunviettoon? Isn't it great to get home for Christmas? Welcome to Unit 7. Unit 7, Dialogue 1. Paul and Matti talk about Finnish banknotes and coins. Millaisia Suomen eurokolikot on? No niissä on tietty toinen puoli sama kuin muidenkin maiden eurokolikoissa, eli niissä on raha-arvo ja Euroopan kartta. Toinen puoli taas on kansallinen puoli, jonne Suomi on saanut valita omat kuvat. Ai jaa, no mitkä kuvat Suomi on valinnut? Kaikissa senttikolikoissa on Suomen vaakunaleijona. 1 euron kolikoissa on laulujoutsenia ja järvimaiseman yllä ja 2 euron kolikoissa on hillan kukka. Eikö laulujoutsen olekin Suomen kansallislintu? On. Sitten vuosittain julkaistaan 2 euron erikoisrahoja ja eriarvoisia juhlarahoja, joissa on suurten suomalaisten kuvia tai sitten kuva, joka liittyy johonkin tärkeään historialliseen tapahtumaan. Juhlarahoissa on ollut esimerkiksi Minna Kantin, Elias Lönnroothin ja Tuve Janssonin kuva. Entä mitä kuvia euroseteleissä sitten on? No niissä ei ole kansallisia kuvia tai tekstejä, vaan eurooppalaisille yhteisiä tyylisuuntia. Esimerkiksi 5 on teemana antiikki ja 10 setelin aihe on romaaninen tyyli. 20 seteli on goottilainen. 50 tyyli on renesanssi ja
ja Satasen parokki. Unit 7, Dialogue 2. We now ride with Juuso as he takes a taxi from Helsinki station to Haukilahti. Oletteko vapaa? Kyllä, mihin mennään? Haukilahteen, kiitos. Mihin päin Haukilahtea? Kuhatie 4. Osaatteko neuvoa Länsiväylältä? Olen ajanut niin vähän Espoossa, että en ole aivan varma siitä, missä päin Haukilahtea Kuhatie on. Kyllä osaan. Paljonko se tulee maksamaan? Siinä 11-12 euroa. Unit 7, Dialogue 3. We now listen to Raija and Tanya as they anticipate returning to Finland for Christmas with all its culinary specialities. Eikö ookin ihana päästä kotiin joulunviettoon? Niin. Tässä ei olekaan vielä päässyt joulun tunnelmaan. Mä menen jouluksi mummolaan. Entäs sä? Mä oon vaan kotona ja meinaan syödä paljon kinkkua. Mun tekee tosi paljon mieli äidin imellettyä perunalaatikkoa. Teettekö te itse lanttu- ja porkkanalaatikonkin? Joo, me tehdään kotona kaikki jouluruuat. Sillit, silakat, lipeäkala, rosolli ja jopa joulusina. Tykkäät sä todella lipeäkalasta? No en, mutta se kuuluu perinteeseen. Meillä leivotaan vaan piparit ja joulutortut itse. Unit 8, Huonosta vielä huonommaksi. From Bad to Worse. Welcome to Unit 8. Unit 8, Dialogue 1. Matthew hasn't been feeling well for the last few days, so he asks Mikko for advice. Kuule Mikko, voisit sä neuvoa mua yhdessä asiassa? Mulla on ollut jo 2 päivää yskä ja kurkkukin on aika kipeä. Pitäisikö mun mennä lääkäriin? Mene nyt ihmeessä, se voi tulla pahemmaksi, jos viivyttelet. Minne mun pitäisi mennä? Lähimpään terveyskeskukseen, niihin ei tarvitse varata aikaa. Meet vaan päivystykseen ottamaan, joskus voi kyllä joutua odottamaan parikin tuntia. Lähin terveyskeskus on tässä yliopiston vieressä yliopistokadulla. Kiitti sulle, mä lähdenkin tästä heti sinne. Unit 8, Dialogue 2. We join Matthew at the surgery. Matthew Smith, olkaa hyvä. Ja mikäs teitä vaivaa? Mulla on ollut yskä jo 2 päivää, eikä se tunnu oikein menevän ohi. Kurkku on myös aika kipeä. Ja kuumetta? Ei oo. Katsotaanpa kurkkuun ja kuunnellaan keuhkoja. Näyttää siltä, että kyse ei ole mistään vakavasta tulehduksesta. Levätkää kotona 2 päivää ja juokaa runsaasti kuumaa juotavaa. Flunssa- ja särkylääkkeitä voitte ottaa tarpeen mukaan. Ne helpottavat oloa. Jos olo huononee, tulkaa uudelleen. Unit 8, Dialogue 3. This time it's Jorma who's feeling poorly. Listen to Anna and Sanna as they discuss his case. Hei Anna! Hei, mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Entäs sulle? Hyvä. Mitä perheelle kuuluu? Siinähän se menee. Kuinka Jorma voi? Se näytti vähän väsyneeltä eilen illalla. Niin, se on kai vähän vilustunut. Se sanoi, ettei sitä mikään vaivaa, mutta tänä aamuna mä huomasin, että se yski koko ajan, kun se pani takkia päälleen. Ei sen pitäisi sitten mennä töihin. Sen pitäisi jäädä kotiin lepäämään. Onko sillä kuumetta? En mä tiedä. Se ei antanut mun mitata sitä. Se sanoi, ettei ole mitään, että se menee nopeasti ohi. No, toivotaan niin. Unit 8, Dialogue 4. Jeremy asks his friend Jiri about the kinds of sport Finns go in for. Mitkä urheilulajit kiinnostaa suomalaisia? Luulisin, että jääkiekko on suosituin, mutta jalkapallo on myös todella suosittu. Näyttää siltä, että jalkapallo on kansainvälisesti suosittua. Suomen erikoisuus on kuitenkin pesäpallo. Sitä voisi pitää Suomen kansallisurheiluna. Miten sitä pelataan? Vähän niin kuin amerikkalaista baseballia, mutta siinä on takaraja lyönneissä ja se on enemmän joukkuepeli. Unit 9. Aika ja tila. Time and space. Welcome to Unit 9. Unit 9, Dialogue 1. We now accompany Pasi as he goes to the chemist's to get kitted out for a trip to the country. Päivää. Kuinka voin auttaa?
Onks teillä jotain tehokasta hyttysen puremiin? Kokeile Pantusonia. Se laskee turvotusta ja lievittää kutinaa. Hyvä. Mä otan sitä ja sitten vielä laastareita, pullo desinfiointiainetta ja kyypakkaus. Taidat olla mökille menossa. Unit 9, Dialogue 2. Pazzy is not the only one who has headed to the countryside for the weekend. Steve, like many a lucky foreigner in Finland, has been invited by his hosts to their summer cabin. In the next dialogue, he asks his friend Sammy what sorts of things are in store for him, particularly regarding the sauna. Kuule Sami, mut on kutsuttu ensi viikonloppuna Aaltosten mökille saunomaan. Kerro jotain saunomisesta. Sauna on perussuomalainen juttu. Suomalaiset ei oikein osaa olla ilman saunaa. Mikä siinä on nyt sit niin erikoista? Kuuman löylyn jälkeen juostaan yleensä talvella lumihankeen ja kesällä järveen. Sen jälkeen on tosi hyvä olo. Mikä se vihta oikein on? Se on kimppu koivun oksia ja sillä sitten vihdotaan löylyssä toinen toista. Se vilkastuttaa verenkiertoa. Saunan jälkeenkö syödään sitten lenkkimakkara ja juodaan saunakaljat? Joo, sulla tulee olemaan kiva viikonloppu. Unit 9, Dialogue 3. We listen to Steve and his friends Juha and Timo as they set things up for a pleasurable sauna afternoon in the country. Mikä tämän järven nimi on? Pielisjärvi. Se on yksi Suomen suurimpia järviä. Täällä on kyllä tosi vihreätä ja puhdasta. Eiköhän aleta heti saunan lämmityspuuhiin, kun se vie kuitenkin aika paljon aikaa. Steve, sä voisit mennä hakeen koivuhalkoja saunan takaa pinosta. Mä ja Juha ruvetaan kantaa vettä järvestä. Sytytetään sitten yhdessä tuli kiukaan alle. Mä käyn vaan laittamassa ruuat ja kaljat kylmään. Unit 9, Dialogue 4. In this final part of our sauna dialogue, Steve, Timo and Juha are in the sauna at last. Heität sä, Steve, lisää vettä kiukaalle. Mitä? Vieläkö lisää? Täällähän on jo yli 80 astetta. Anna mennä vaan. Näitten löhlyjen jälkeen hypätään järveen. Juha, vihdoinhan ensin mun selkää. Ala nyt ymmärtää, miksi sauna on niin tärkeä suomalaisille. Mulla on jo nyt hyvä olo. Odotas, kun päästään juomaan saunakaljat. Sitten se olo vasta hyvä on. Nyt mä lasken 3 ja sit juostaan järveen kilpaa. 1, 2, 3. Unit 10. Mitä tehtäis tänään? What'll we do today? Welcome to Unit 10. Unit 10, Dialogue 1. Peter and Päivi talk about the seasons in Finland. Onko se totta, että Suomessa on 4 erilaista vuoden aikaa? Joo. Kerro jotain niistä. Millaista on talvella? Talvikuukaudet ovat joulu, tammi ja helmikuu. Joskus lumi tulee jo marraskuussa tai lokakuun lopulla. Parhaiten talvea voisivat kuvata sanat lumi, pakkanen, pimeys ja hiihto. No entäs kevät? Maaliskuussa päivät pitenee ja lumi alkaa vähitellen sulaa. Leskenlehdet ja hiirenkorvat ovat varma kevään merkki. Kesällä on varmaan kuuma, kun aurinko ei kuulemma laske yöksi ollenkaan. Totta se on, että Lapissa aurinko ei laske keskikesällä ollenkaan, mutta Suomessa kesä on harvoin liian kuuma. Parasta kesässä on mökkielämä ja mansikat. Syyskuukaudet on sitten syys, loka ja marraskuu. Alkusyksystä on kaunista, kun lehdet vaihtaa väriä. Loppusyksy on yleensä sateista ja harmaata. Unit 10, Dialogue 2. Nick and Katja talk about language and religion in Finland. Moi Nick. Kiva kun tulit käymään. Mulla alkoikin olla jo pää sekaisin ruotsin pänttäämisestä. Sulla on varmaan joku hyvä syy lukea sitä, vai? No on. Huomenna on pakollinen ruotsin kielen tentti, joka pitää läpäistä ennen kuin pääsee yliopistosta. Se vaaditaan kaikilta opiskelijoilta. Ai, miksi suomenkielisten pitää suorittaa se? No koska ruotsi on Suomen toinen virallinen kieli, ja kaikkien virkamiesten pitää pystyä hoitamaan asiat kummallakin kielellä. Suomen väestöstä on 6% ruotsinkielisiä. Lähes loput onkin sitten suomenkielisiä, kun Suomessa on tosi vähän ulkomaalaisia. Tosin Lapissa saamen kieli on virallinen kieli.
Niin, mä oon huomannut, että suomalaiset on kielen ja uskonnon suhteen aika yhtenäistä porukkaa. Eikö suurin osa suomalaisista ole luterilaista uskonnoltaan? On. Eiköhän se luku ole jotain 86%. Ortodoksisia on vain noin 1% väestöstä ja muiden uskontojen osuus on vielä pienempi. Unit 10, Dialogue 3. Vila and Kala make plans about meeting up soon. Hei Kalle, oota vähän. Moi Ville, mitäs sulle? Ei mitään ihmeempiä. Kuule me sovittiin poikien kanssa, että tavataan häppärissä 6. Mitä kello on nyt? 4:30. Mun täytyy hoitaa ensin pari juttua, mutta mä voisin tulla sitten, joskus 7 maissa. Tuu sit kun kerkiit, me otetaan siellä. Unit 10, Dialogue 4. In this unit's final dialogue, we hear Vapu and Sana making plans to visit Suomenlinna. Hei, mitä tehtäis tänään? Mä en ole ollut pitkään aikaan Suomenlinnassa. Voitaisiin tehdä päiväretki sinne. Joo, soitetaan Marille ja pyydetään sen mukaan. Sovitaan, että tavataan kauppatorilla Suomenlinnan lauttojen luona vaikka 12. Onkohan siellä mitään mielenkiintoista näyttelyä meneillä? Täytyy katsoa Hesarista. Oot sä käynyt koskaan siinä sukellusveneessä? Vesikossa vai? En, mutta en tiedä kiinnostaako mua sukellusveneet. Mieluummin mä otan sitten aurinkoa kallioilla. No, katsotaan sit siellä, mitä tehdään. Marillakin voi olla ideoita. Mä menen nyt soittaa sille. Unit 11. Yhä nopeammin. More and more quickly. Welcome to Unit 11. Unit 11, Dialogue 1. We listen to Paul as he visits a travel agent to buy tickets to Stockholm and asks about changing money. Päivää. Mitä maksaa lento Helsingistä Tukholmaan? Katsotaanpa. Edestakainenko? Ei, kun yhteen suuntaan. 100 euroa yhteen suuntaan plus 5 euroa toimistokuluja, joten se tekee 105 euroa yhteensä. Onks vielä paikkaa jäljellä huomenna? Hetki. Sassilla vai Finnairilla? Ei sillä on niin väliä. Joskus iltapäivällä, jos on tilaa. 15.30 Finnairin koneessa on vielä paikkoja. Varataan se. Voiko täällä maksaa visalla? Totta kai. Mä tarvitsen kruunuja. Missä voi vaihtaa rahaa? Rahaa voi vaihtaa pankissa kadun toisella puolella. Sopiiko, että tulen hakemaan lipun noin tunnin päästä? Lippune on silloin valmiina. Voitte hakea sen tuolta tiskiltä. Unit 11, Dialogue 2. The following dialogue is in 2 parts. In part 1, Miko invites Jane to his Pikkujoulu. celebration. In part 2, we shift to the party and listen in as Miko offers Jane mulled wine and special homemade Christmas pastries. Hei Mikko. Moi Jane, olipa hyvä, että tavattiin. Ai miksi? Ensi lauantaina mulla on pikkujoulut. Pääsestä tulemaan? Mikä se pikkujoulu on? No, se on semmonen juhla, jota vietetään ystävien ja työtovereiden kanssa ennen joulua. Yleensä niissä juodaan paljon glögiä ja syödään piparkakkuja. Ai mitä? Tuu lauantaina 6, niin näet. Kiitos. Tuun mielelläni. Moi, tuu sisään. Kiva kun tulit. Tässä sulle tuliainen. Kiitos. Ota glögiä. Se on kuumaa punaviiniä ja siinä on rusinoita ja manteleita. Hyvää. Ota myös pipareita. Leivoit sä ne itse? No, äiti auttoi vähän. Tule niin esittelen sut muille. Unit 11, Dialogue 3. We have 3 short dialogues about what people get up to in February. The first is about Runeberg Day, the 5th of February. Miksi tänään liputetaan? 5. helmikuuta on Runebergin päivä. Se on virallinen liputuspäivä. Kuka on Runeberg? Johann Ludwig Runeberg on Suomen kansalliskirjailija. Hän on kirjoittanut sanat maamme lauluun, Suomen kansallislauluun. Hän on myös kirjoittanut kirjan Vänrikki Stoolin tarinat, joka kertoo Suomen sodasta 1808-1809. Tiesitkö, että vuonna 1809 Suomesta tuli osa Venäjän keisarikuntaa? Aikaisemmin Suomi oli osa Ruotsia.
Liittyykö Runebergin päivään erityisiä tapoja? Runebergin vaimo Frederiikka leipoi sille torttuja. Nykyään niitä kutsutaan Runebergin tortuiksi ja niitä syödään Runebergin päivän tienoilla. Next we hear about Laskiainen, a midwinter sliding festival associated with Shrove Tuesday. Läheks Pulkkamäkeen? Ai tänäänkö? Ei kun huomenna, kun on laskiaistiistai. Ai niin, Eeva kysyikin multa sitä viime viikolla. No, sitten se varmaan kertokin sulle, että Pulkkamäen jälkeen mennään sen luo syömään hernekeittoa ja laskiaispullia. Third and last we have Kalevala Day, on which the Finnish national epic, the Kalevala, is celebrated. Mä olen menossa pääsiäisenä New Yorkiin Markin perheen luo. Mitä mä voisin viedä sinne tuliaisiksi? Hei, osta Kalevala. Senhän saa englanninkielisenä. Hyvä idea. Muista sitten mainita Elias Lönnrotista ja sen runonkeruumatkoista ympäri Karjalaa 1800-luvulla. Niin, Kalevalahan on tärkein suomalainen teos, johon on kerätty vuosisatoja suusta suuhun kulkeneita kansantarinoita. Unit 11, Dialogue 4. Petteri gives Tim a quick lesson on Finnish Parliament. Et auttas mua vähän, Petteri. Sähän tiedät hyvin Suomen hallintojärjestelmää. No, se riippuu vähän siitä, mitä sä haluat tietää. Suomen presidenttihän on Tarja Halonen, mutta koska siitä tuli presidentti? Halonen valittiin presidentiksi ekan kerran vuonna 2000 ja sitten uudestaan vuonna 2006 toiselle kaudelle. Eli se on ollut Suomen presidentti vuodesta 2000 lähtien. Presidentin toimikausi kestää siis 6 vuotta. Joo, ja yksi presidentti voi istua enintään 2 toimikautta. Suomessa on myös pääministeri. Mitkä sen tehtävät on? Pääministeri on hallituksen johtaja ja hän johtaa Suomen sisä- ja EU-politiikkaa yhdessä presidentin kanssa. Presidentti taas vahvistaa lait, nimittää virkamiehet ja on valtion keulakuva ja virallisten tapahtumien isäntä. No entä eduskunta sitten? Istuuko se 4 vai 6 vuotta? Eduskunta istuu 4 vuotta kerrallaan. Paljonko Suomen eduskunnassa on kansanedustajia? 200. Viimeiset eduskuntavaalit oli maaliskuussa 2007. Silloin keskusta sai 51 paikkaa, kokoomus 50 paikkaa ja sosiaalidemokraatit 45 paikkaa. Ne onkin historiallisestikin Suomen 3 suurinta puoluetta. Istuuko eduskunnassa muita puolueita? Joo. Vasemmistoliitto, Vihreä liitto, kristillisdemokraatit, ruotsalainen kansanpuolue ja perussuomalaiset. Sähän tiedät tosi paljon. Meillä oli viime viikolla kokeet Suomen politiikasta. Unit 11, Dialogue 5. Mr. Smith has just arrived in Helsinki for the first time. He asks for guidance at the tourist office in the Central Railway Station. Päivää. Voisinko jotenkin auttaa? Olen juuri saapunut Helsinkiin, enkä oikein tiedä mistä aloittaa. Mikä on Helsingin vanhin kaupunginosa? Senaatin tori on vanhan Helsingin keskusta. Tori edustaa neoklassista tyylisuuntaa ja on rakennettu vuosina 1818–1852. Helsingistähän tuli pääkaupunki 1812. Onko Senaatin torilla se iso valkoinen kirkko, joka on monissa postikorteissa? Tuomiokirkko, kyllä. Senaatin torilla on myös Helsingin vanhin kivitalo, Cederholmin talo, joka on rakennettu rokokoo-tyyliin 1700-luvulla. Miten parhaiten pääsen täältä Senaatin torille? Menkää pääovesta ulos, sitten kadun ylitettyänne vasemmalle, käännytte Keskuskadulle ja seuraatte sitä Aleksanterin kadulle. Sitten taas käännytte vasemmalle ja jatkatte Aleksanterin katua, kunnes tulette Senaatin torille. Tässä kartta-avuksi. Kiitos. Unit 12. Maton alla tuntuu olevan jotain. There seems to be something under the carpet. Welcome to Unit 12. Unit 12, Dialogue 1. John goes food shopping. Anteeksi, voisitteko auttaa? Haluaisin ostaa erilaisia suomalaisia ruokia. Totta kai. Minkälaista ruokaa haluaisitte?
Vähän kaikenlaista. Sellaista, mitä suomalaiset itse syövät, ja erityisesti sellaista, mitä ei syödä muualla maailmassa. No ruisleipä on ehdottomasti suomalaista. Niitä löytyy täältä leipähyllystä. Samalla voitte ostaa Karjalan piirakoita. Ne ovat todella herkullisia. Mistä ne on tehty? Piirakoiden kuori on tehty ruis- ja muista jauhoista, ja täytteenä on riisiä, perunaa tai ohraa. Hyvä. Otan pussin sekä peruna- että riisipiirakoita. Kala-altaasta löydätte lohta. Se on suomalainen ruoka, samoin kuin lihapullat. Niitä voi ostaa valmiina kylmäaltaasta, vaikka yleensä niitä tehdäänkin itse jauhelihasta. Onko teillä lakkoja? Olen kuullut, että lakkaa pidetään marjojen kuninkaana. Ainakin valmiina hillona sitä on. Voimme vielä tarkistaa, onko niitä pakastettuna. Suomalaiset syövät paljon marjoja. Mustikoita, mansikoita ja vadelmia meillä on aina pakastettuina täällä kaupassa. Entäs jotain makeaa? Mitä suomalaiset syövät kahvin kanssa? No pullat nyt ainakin kuuluvat kahvipöytään, erityisesti korvapuustit. Kiitoksia paljon avustanne. Eipä kestä. Hyvä, että osasin auttaa. Toivottavasti valintanne olivat onnistuneita. Unit 12, Dialogue 2. In this dialogue, we learn about Vapu, a Finnish holiday which Pia, a university student, thinks is the best in the whole year. Mikä susta on vuoden paras juhla? Parhaasta en tiedä, mutta hauskin on kyllä vappu. Ai miksi niin? Kun mä olin pieni, siman juominen, tippaleivät, serpentiinit ja ilmapallot oli parasta, mitä tiesin. Ja nykyään? No nykyään vappu opiskelijoiden juhlana merkitsee paljon. Kello 6 vapun aattona lakitetaan Espalla manta. Tunnelma on kyllä silloin huipussa. Kai vappuna muutakin tapahtuu. No se on kyllä melkein kuin karnevaalit. Helsingissä hulinoidaan silloin ihan kunnolla, vähän liiankin kunnolla. Entäs vapunpäivänä? Vapunpäivä on vähän rauhallisempi. Silloin perheet menee vapputorille, vappukonserttiin ja jotkut jopa vappumarssille. Opiskelijat kerääntyvät Ullanlinnanmäelle piknikille. Unit 12, Dialogue 3. In this dialogue, we hear about Juhannes, or Midsummer Day. Mitä sä meinaat tehdä juhannuksena? Mä menen mökille niin kuin aina. Missä teidän mökki on? Sipon saaristossa. Mitä sä meinaat tehdä? Mä en oo ihan varma. Me ollaan yleensä Mikon kanssa menty Seurasaaren kattoon sitä perinteistä juhannuskokkoa, mutta tänä vuonna ajateltiin tehdä jotain muuta. No kerro mitä. Kun on kerran juhannus, niin ajateltiin, että kerran on koettava juhannuksena lavatanssit. Ai niin kuin vanhoissa Suomi-filmeissä. Just niin. Ja sit mä ajateltiin yöpyä teltassa jollain leirintäalueella. Kuulostaa tosi kivalta. Unit 12, Dialogue 4. This dialogue is in two parts. Tommy wants to go with Sari to a restaurant. In the first part, he discusses options with his friend Pasi. Mä oon menossa Sarin kanssa tänään ulos. Mä tarttisin vähän ideoita, mihin me voitais mennä. Ai, sä oot nyt viimeinkin pyytänyt Sarin ulos. Tehän voisitte mennä Kappeliin tai Kosmokseen. Nehän on molemmat hienoja paikkoja, joilla on pitkät perinteet. Salven on kanssa hyvä paikka, jos tykkää kalaruuasta. Oot sä syönyt Chez Dominicissa? En oo. Eikö se ole Suomen paras ravintola? On. Tiedät sä mitään uusia hyviä paikkoja? No ton Luomon pitäisi kuulemma olla hyvä. Ja Savoista saa aivan upeata gourmet-ruokaa. Ja monet käy syömässä tsukkiinissa. Se on mun lempikasvisravintola, mutta se taitaa olla auki vaan lounasaikaan. Täytyy miettiä asiaa. Kai te tuutte sitten Tigeriin meidän kaa, kun ootte syönyt? No täytyy katsoa. Mulla olisi liput Tavastialle. At the restaurant, we now hear Tommy and Sari ordering their dishes. Oletteko valmiit tilaamaan? Joo, mä ottaisin alkupaloiksi ton katkarapukoktailin ja sit lammasta mokkakastikkeessa. Mulle ensiksi mätiä ja paahtoleipää ja basilikakastiketta ja sitten ankkaa mandariinikastikkeessa. Kiitos. Ja mitä saisi olla juotavaksi?
Pullo mineraalivettä ja sitten talon punaviiniä karahvissa. Puolikas vai kokonainen? Kokonainen. Unit 13. Mikä laulaen tulee? Easy come. Welcome to Unit 13. Unit 13, Dialogue 1. We listen in as Ritva and Leah discuss going to the opera. Olet sä käynyt jo Helsingin oopperatalossa? Joo, me käytiin Olavin kanssa kuuntelemassa Verdin Don Carlos, kun Matti Salminen oli laulamassa. Me ollaan nyt vasta menossa ensimmäistä kertaa Simon kanssa. Ajateltiin mennä kuuntelemaan Aulis Sallisen viimeisiä kiusauksia. Se on kuulemma tosi suosittu. Me taas ollaan vähän ajateltu ostaa liput ensi kesän Savonlinnan oopperajuhlille. Miten jos mentäis yhdessä? Mitä niillä on ohjelmistossa? Sallisen palatsi, Wagnerin Lentävä hollantilainen ja Tannhäuser Verdin Macbeth ja Mariski-teatterin esittämänä Tsaikovskin Mazeppa. Palatsi ja Mazeppa voisi olla kiinnostavia. Mun täytyy puhua Simon kanssa. Mitä liput maksaa? Noin 35-80 euroa paikoista riippuen. Unit 13, Dialogue 2. We hear Liz and Nick talk about what sites they'd like to visit in Helsinki. Mitä museoita siinä esitteessä suositellaan? Kansallismuseo Mannerheimintiellä antaa hyvän yleiskuvan Suomen historiasta, kansasta ja kulttuurista. Ateneumissa on monta eri näyttelyä. Siellä on taidetta 1700-luvulta aina nykytaiteeseen asti. Ja kuulemma se kiasmakin on hyvä paikka. Entäs kotimuseoita? Täällä näyttää olevan Marsalkka Mannerheimin kotimuseo, presidentti Urho Kekkosen museo Tamminiemessä ja Suomen kansallistaiteilijan Akseli Kalleen-Kallelan museo Tarvaspäässä Espoossa. Mennään huomenna sinne Tarvaspäähän. Tänään voitais mennä sinne kansallismuseoon. Eiks Eduskuntatalo ja Finlandia-talo oo kans Mannerheimin tiellä? Joo, hyvä idea. Eduskuntatalossa onkin opastettuja kierroksia just lauantaisin ja sunnuntaisin. Se kallion rakennettu kirkko. Temppeliaukion kirkko. Just se. Se on kyllä kans nähtävä. Katsotaan, jos ehditään nähdä sekin tänään. Unit 13, Dialogue 3. Harry runs into Rassa on the street and finds out that Rassa has moved house. They agree to get back in touch. Hei Rasse, oota vähän. Moi, Harri! Sua ei olekaan näkynyt vähän aikaan. No, me ollaan muutettu ja se on vienyt tosi paljon aikaa. Kämppä piti ensin remontoida. Mihin te olette muuttaneet? Ostettiin Tapiolasta 2. Ai, mistä sieltä? Tiedätkö ne Otsonkallion kerrostalot? Sieltä. Mun täti asuu omakotitalossa Otsolahdessa. Viihdyttekö te Tapiolassa? Joo, kämppä on vähän pieni, mutta toimiva. Kunhan tässä säästetään muutama vuosi, niin sitten me kyllä ostetaan oma rivitaloasunto, jossa on piha. Nyt meillä on vaan partsi. Kuule, mun on nyt juostava bussille, mutta mä soitan sulle, jos vaikka tulisitte Emman kanssa käymään ensi viikonloppuna. No, soittele. Moi. Moi! Unit 13, Dialogue 4. Now listen in as Tuula and Satu talk about the weather. Kylläpä tänään tuulee kovaa ja kylmästi. Pohjoistuuli on aina jäätävä. Säätiedotuksessa ne kyllä lupas heikkoa idänpuoleista tuulta ja vaihtelevaa pilvisyyttä. No ei se ole ensimmäinen kerta, kun säätiedotus on väärässä. Tänään varmaan rupeaa satamaankin. Syksyt on niin pitkiä. Huvittaisi tosi paljon lähteä etelän lämpöön ja auringonpaisteeseen. Mun isoisä on aina sanonut, että lounaistuuli tuo tullessaan lämpimän ilman. No se on kesällä. Talvella ei varmaan väliä tuleeko koillisesta kaakosta tai lounaasta. Kylmä on kuitenkin. En yhtään ihmettelisi, jos vaikka tänään tulisi räntäkuuroja. Älä nyt oo niin negatiivinen. Voihan se poutaakin pitää tänään. Länsirannikolle ne kyllä taisi luvata hyvää säätä. Merellä tuulee kuitenkin kohtalaisesti aina, satoi tai paistoi. Elämä olisi varmaan vähän yksitoikkoista, jos aina aurinko paistaisi. Enpä tiedä.
Unit 13, Dialogue 5. This dialogue is about Finnish proverbs. Listen in as Kirsi explains some of them to Paul. Musta olisi hauska oppia joitakin suomalaisia sananlaskuja. Tiedät sä yhtään? No en mä nyt ole kovin hyvä niissä, mutta kyllä mä joitakin tiedän. Anna kun mä mietin vähän. No esimerkiksi tää. Muu maa mustikka, oma maa mansikka. Mitä se oikein tarkoittaa? No jotain semmoista, että oma maa on aina paras maa. On mulla joitain muitakin mielessä. Musta sananlasku, se koira älähtää, johon kalikka kalahtaa, on aina osuva. Se tarkoittaa sitä, että se, joka on syyllinen johonkin, tavallisesti puolustaa itseään äänekkäästi ja yrittää todistaa, ettei ole syyllinen. Noi on tosi hyviä. Muistatko vielä muita? Mitä sä pidät tästä? Hullu paljon työtä tekee, viisas selviää vähemmällä. Mä taidan tietää, mitä se tarkoittaa. Luultavasti sitä, että on paras ajatella kunnolla, miten joku juttu kannattaa tehdä, ettei joudu tekemään turhaa työtä. Just niin. On hyvä muistaa myös tämä. Joka toiselle kuoppaa kaivaa, se itse siihen lankeaa. Se onkin hyvä neuvo. Repeat and aim to memorize as many of the following proverbs as you can. Parempi pyy pivossa kuin 10 oksalla. Sanasta miestä, sarvesta härkää. Pata kattilaa soimaa, musta kylki kummallakin. Ei vara venettä kaada. Auta miestä mäessä, älä mäen alla. Meni ojasta allikkoon. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. Puhuminen hopeaa, vaikeneminen kultaa. Aamun torkku, illan virkku, se tapa talon hävittää. Mies tulee räkänokastakin, vaan ei tyhjän naurajasta. Kun nokka nousee, niin pyrstö tarttuu. Mikä laulaen tulee, se viheltäen menee. Unit 14. Karhut voi kai olla vaarallisiakin. Bears can be dangerous, I suppose. Welcome to Unit 14. Unit 14, Dialogue 1. Jonas and Ovoki talk about their families' backgrounds and a little about geography. Onks teidän suvussa tehty sukututkimusta? No ei oikeastaan. Onks sun? Joo, vähän sen. Mistä päin sun vanhempas on kotoisin? Äidin suku tulee pohjoisesta. Mun äiti on syntynyt Kuhmossa, mutta paljon sukua on myös Oulussa. Se suku on pysytellyt jokseenkin Pohjois-Pohjanmaalla. Mistäs sun isän suku on kotoisin? Pietarsaaresta, Pohjanmaan maakunnasta. Isän suku on karjalaisia Viipurista. Mun isä on syntynyt Lappeenrannassa Etelä-Karjalan maakunnassa. Onks sun äitis kans sieltä päin? Ei, äiti on Varsinais-Suomesta, Naantalista. Oot sä sitten uusmaalainen? Niin monet luulee, kun mä oon asunut jo niin kauan Espoossa, mutta mä oon syntynyt Tampereella Pirkanmaalla.
Tapasko sun vanhempas Tampereella? Joo, ne molemmat opiskeli Tampereen yliopistossa. Unit 14, Dialogue 2. Greg and Paula talk about the animals that live in Finland. Kuule Paula, eihän se pidä paikkaansa, että Suomessa olisi jääkarhuja. No ei todellakaan. Se on vaan sellainen myytti Suomesta ulkomailla. Jääkarhuja täällä ei todellakaan kulje kaduilla. Ainut paikka, jossa voi niitä nähdä, on eläintarhassa. Karhuja täällä nyt kuitenkin on. On jonkin verran. Mäkin olen nähnyt yhden kerran karhun marjareissulla. Säikähdin tosi paljon, mutta onneksi se vaan tuijotti mua vähän aikaa ja kääntyi sitten pois. Karhut voi kai olla vaarallisiakin. Joo, mutta ne käy harvoin ihmisten kimppuun. Ihan viime aikoina on ollut joitakin tapauksia, että sudet on hyökännyt karjan kimppuun ja aiheuttaneet suuria vahinkoja. Onko Suomessa muitakin petoeläimiä? On meillä ilveksiä ja ahmoja, mutta ne on kyllä aika harvinaisia. Yleisimpiä metsäneläimiä Suomessa on hirvet, peurat ja jänikset. Lapissa pidetään paljon poroja elinkeinona, mutta ne on samalla tavalla vapaana luonnossa kuin hirvetkin. No hyvä. Nyt mä voinkin valistaa ihmisiä kotipuolessa, että Suomi ei olekaan ihan mikään villipohjala, vaikka täällä onkin paljon mielenkiintoisia eläimiä. Unit 14, Dialogue 3. We now turn to winter sports, discussed by Karsten and Juhani. Suomen talvi on kyllä ihana, kun on niin paljon lunta, että voi hyvin hiihtää metsässäkin. Sähän olet kuulostaa ihan suomalaiselta, kun pidät niin kovasti hiihdosta. Niin, enpä ois uskonut pari vuotta sitten, että hiihto tulee mulle intohimoksi. Suomalaisten suosituin talviurheilu on varmaan hiihto. Hei, tässä lukee, että sillä on pitkät perinteet. Ennen vanhaan sukset olivat tärkeä liikkumaväline talvella. Nyt juuri kukaan ei käytä niitä siihen tarkoitukseen, vaan lähinnä harrastusmielessä. Hiihtoa pidetään yhtenä parhaimmista liikuntamuodoista, koska se vahvistaa niin monia eri lihaksia. No niin. Suomalaisethan on aina pärjänneet hyvin hiihtokilpailuissa. Niin on, ja samoin mäkihypyssä. Niitä voi pitää suomalaisten parhaina talviurheilulajeina. Onhan sitten vielä jääkiekko. Suomihan voitti maailmanmestaruuden vuonna 1995 ja se sai hopeaa vuosina 1998, 1999, 2001 ja 2007 sekä pronssia 2000, 2006 ja 2008. Sähän alat tuntea Suomea paremmin kuin mä. Se maailmanmestaruus on kyllä tosi tärkeä suomalaisille. Unit 14, Dialogue 4. Annie and Paul engage in some fanciful banter about Father Christmas, or Santa Claus, and his possible operations in the north of Finland. Hei, Paul, ootko jo lähettänyt kirjeen joulupukille Korvatunturille? Mut miten niin Korvatunturille? Joulupukkihan asuu Pohjoisnavalla. No ei varmasti asu, vaan Suomen Lapissa Korvatunturilla. Kyllä joulupukki on suomalainen. Kysy vaikka keneltä tahansa Suomessa. Okei, uskon kyllä sua. Halusin vaan vähän kiusata, kun suomalaiset on niin herkkiä tästä joulupukki-asiasta. Niin, kun joulupukki on niin tärkeä osa joulua Suomessa. Kaikki suomalaiset lapset uskoo, että joulupukki asuu Korvatunturilla ja tekee työpajassaan tonttujen kanssa leluja lapsille koko vuoden. Sitten jouluaattona pukki jakaa lahjat matkustaen poroillaan ympäri Suomen. Ja tontut on joulupukin korvaamattomia apulaisia? Joo. Ennen joulua ne kiertelevät ikkunoiden takana kurkkimassa, jotta joulupukki tietää, kuka on ollut kilttinen ja kuka ei. Tuo on kyllä kiristystä, vaikka se kyllä varmaan toimii hyvin. Lapset yrittävät olla kiltimpiä, jotta saisivat enemmän lahjoja. Onhan se vähän huijausta, mutta kyllä tonttuja on ihan oikeasti olemassa. Kirjoita vaikka joulupukille, jos et usko. Tässä on osoite. Joulupukin kamari 96930 Napapiiri.
To get an idea of more careful pronunciation and more formal styles of Finnish, listen now as our speakers read aloud from the reading passages at the end of the unit. Olavinlinna. Savonlinnan oopperajuhlat on yksi kesän tärkeimmistä kulttuuritapahtumista Suomessa. Se on kansainvälinen oopperafestivaali. Olavinlinna on juhlien päänäyttämönä. Olavinlinnan sanotaan olevan yksi kauneimmista keskiaikaisista linnoista Pohjolassa. Se on vanha esimerkki pohjoismaisesta yhteistyöstä. Ruotsin kuningas antoi tanskalaiselle ritarille tehtäväksi rakentaa Suomen maaperälle linnan Norjan kuninkaan kunniaksi. Turun linna. Turun linnan voisi luonnehtia yhdeksi Suomen kansallisista symboleista. Retki Turun linnassa on kuin Suomen historian oppitunti yli 4 vuosisadasta, 1200-luvulta 1600-luvun loppuun. Linna alettiin rakentaa noin 1280. 1500-luku oli linnan historian värikkäin vuosisata. Toisessa maailmansodassa Turun linna tuhoutui pahoin. Sodan jälkeen aloitettiin restaurointityö, joka saatiin päätökseen 1961. Kalevala. Kalevala on Suomen kansalliseeppos. Se ilmestyi ensimmäisen kerran 1835. Kalevala on käännetty 45 kielelle ja se on hyväksytty ainoana suomalaisena teoksena englanninkieliseen Maailman klassikot-sarjaan. Eduskuntatalo. Eduskuntatalo valmistui 1931 Arkadianmäelle. Rakennuksen suunnitteli professori J.S. Sirén. Rakennuksesta tuli uuden Helsingin symboli. Suomenlinna. Vuonna 1747 aloitettiin Suomenlinnan rakentaminen saarelle Helsingin edustalle. Suomenlinnasta tuli alueen mahtavimpia linnoituksia. Suuri laivasto asettui linnoitukseen. Suomenlinnaa on kutsuttu Pohjolan Gibraltariksi. Suomen sodassa linnoituksen oli antauduttava venäläisille joukoille. Nykyään Suomenlinnasta on tullut suosittu vapaa-ajan viettopaikka. Siellä on myös museoita, kuten Armfelt ja Ehrensvärd-museo, sukellusvene Vesikko ja pohjoismainen taidegalleria. Osa Suomenlinna on vieläkin sotilasaluetta. Unit 15. Vakavia asioita. Serious matters. Welcome to Unit 15. Unit 15, Dialogue 1. We begin with Ida and Rita, who talk about Finland and the EU. Voit sä auttaa mua? Mulla olisi pari kysymystä EUsta ja Suomen suhteesta EUhun. Kirjoitan yhteiskuntatiedon esitelmää. Joo, totta kai. Anna tulla. Milloin Suomesta tuli EUn jäsen? 1. tammikuuta 1995 yhdessä Itävallan ja Ruotsin kanssa. Sitä ennen Suomessa järjestettiin kansanäänestys, jossa noin 57% kansalaisista äänesti EUn puolesta. No mitä kaikkea EU on tuonut tullessaan? No nyt suomalaiset voi matkustaa Euroopassa vapaasti ja muuttaa toiseen EU-maahan ja tehdä siellä töitä. Erilaiset EU-direktiivit on osa Suomen lainsäädäntöä ja maatalous ja kaikenlaiset hankkeet saa tukea EUlta. Ja Suomen valuutta on nyt euromarkan sijaan. Aivan. Euro otettiin käyttöön käteisvaluuttana vuonna 2002. Mitä mieltä suomalaiset on EUsta? Monia harmittaa liiallinen byrokratia ja joidenkin mielestä Brysselillä on liikaa valtaa. Brysselistä puheen ollen, kuinka monta edustajaa Suomella on Euroopan parlamentissa? Muistaakseni Suomella on 13 meppiä. Ja kuka edustaa Suomea EUn huippukokouksissa? Eurooppa-neuvoston kokouksissa Suomea edustaa pääministeri. Okei, eiköhän tää riitä. Katson netistä lisää tietoa EUsta. Kiitos paljon. Eipä kestä.
Unit 15, Dialogue 2. Listen now as Rita and Julia talk about Turku, Finland's former capital city. Mitä sä teit viime viikonloppuna? Kävin Turussa. Millainen matka oli? Tosi onnistunut. Mä opin paljon Suomen vanhasta pääkaupungista. Turku taitaa olla perustettu jo 1200-luvulla. Joo. Vuoden 1154 arabialaisessa Idrisin kartassa mainittiin 2 paikkaa Suomesta. Ne oli Turku ja Häme. Kävit sä Turun tuomiokirkossa? Tietysti. Se oli upea kirkko. Se vihittiin vuonna 1300. Sitten sä varmaan tutustuit Mikael Agricolaankin. Kyllä. Hänhän oli Turun piispana ja ensimmäisen suomenkielisen aapisen tekijä. Mä kävin myös Turun linnassa. Tykkäsitkö? Olin haltioissani. Mä olen keskiaikaisten linnojen ihailija. Mitä muuta sä ehdit nähdä? Kävin Luostarinmäen käsityöläismuseossa katsomassa, miten ennen vanhaan elettiin Turussa. Sieltä mä ostin nekkuja ja söin itseni melkein kipeäksi. Tiesit sä, että Turusta julistetaan joka vuosi joulurauha kello 12 jouluaattopäivänä? En tiennyt, mutta tiedän, että Turun akatemia perustettiin vuonna 1640. Sulla taisi olla antoisa viikonloppu. Oli, mutta vielä jäi paljon näkemättä. Unit 15, Dialogue 3. Now we have a chance to learn a little about Finland's economy as Peter and Heikki at the airport talk about unemployment, imports, exports and souvenirs before boarding their plane. Millainen Suomen taloudellinen tilanne nyt on? Melko hyvä, sanoisin. Suomi on tyypillinen läntinen teollisuusmaa. Meillä on korkea verotus ja suuri julkinen sektori, kuten muissakin Pohjoismaissa. Palvelujen osuus tuotannosta on suuri. Valtionvelka on suhteellisen alhainen. Entä millainen työttömyysaste Suomessa on? Se on siinä 9%. Olen kuullut, että Suomessa oli vaikea lama 1990-luvun alussa. Pitääkö se paikkansa? Joo, Suomi kärsi kovasti Neuvostoliiton hajoamisesta ja pankkikriiseistä. Työttömyysaste oli pahimmillaan 17%. Ja mitkä maat on nykyään Suomen suurimpia kauppakumppaneita? Venäjä, Ruotsi ja Saksa on suurimpia, mutta Suomi tekee paljon kauppaa myös Iso-Britannian, Yhdysvaltojen, Alankomaiden ja Kiinan kanssa. Mitkä ovat Suomen vientivaltteja? Olen tietysti kuullut Nokian kännyköistä. Joo, Nokia on Suomen tunnetuin yhtiö maailmalla. Suomi on myös suuri paperin, teräksen ja konetekniikan viejä. Suomessa on iso kemianteollisuus ja tietysti Suomi vie puutavaraa. Ajattelin ostaa tuliaisia vaimolleni. Se saisi olla jotain suomalaista. Mitä suosittelisit? Marimekon tekstiilit ovat tyylikkäitä ja hyvää laatua. Aarikan puiset tavarat, Iittalan lasi ja Arabian posliini ovat myös hyviä tuliaisia. Kannattaa kanssa katsoa Kalevala-koruja. Fatserin suklaa on myös aina tervetullutta. Lähdenpä tästä ostoksille ennen koneen lähtöä. Nähdään koneessa. Unit 15, Dialogue 4. Mrs. Marple would like to update her Finnish literature library. Listen in as she chats with the salesperson in the bookshop. Päivää. Haluaisin ostaa suomalaisten kirjailijoiden kirjoittamia kirjoja. Voisitteko suositella jotakin? Aleksis Kiven 7 veljestä on hyvin suosittu. Se minulla jo onkin. Kerään nimittäin suomalaista kirjallisuutta. Minulla on myös Mika Valtarin Sinuhe egyptiläinen ja Emil Sillanpään Nuorena nukkunut, josta hän sai Nobelin kirjallisuuspalkinnon. Ai jaa, Sofi Oksasen Puhdistus on myös todella hyvä. Eikö se saanutkin Finlandia-palkinnon pari vuotta sitten? Joo, sai. Voin myös suositella lämpimästi Monika Fagerholmin kirjoja Ihanat naiset rannalla ja Amerikkalainen tyttö. Eikös ne olekin kirjoitettu alun perin ruotsiksi? On. Maailmalla luetaan paljon myös Arto Paasilinnan kirjoja. Jäniksen vuosi taitaa olla kaikkein kuuluisin. Olisin myös kiinnostunut lastenkirjoista ja sarjakuvista. Lastenkirjoista tulee ensimmäisenä mieleen Mauri Kunnaksen Koiramäki-kirjat ja Tuve Janssonin Muumikirjat. Sarjakuvista tunnetuin on Juban piirtämä Viivi ja Wagner. Siitä on tehty jopa näytelmä. Entä mitä dekkaria suosittelisit? No, Reijo Mäen Vares-romaaneja luetaan paljon ja Leena Lehtolaisen Maria Kallio-kirjasarjaa myös.
Minun täytyykin miettiä vähän. On paljon mistä valita. Kiitos paljon avusta. Unit 15, Dialogue 5. Here's the first of two short dialogues about social security in Finland. We begin with Ansa and Kirsi, who is expecting a baby. Koska sulla on laskettu aika? Kävin eilen äitiysneuvolassa. Laskettu aika on nyt sitten kesäkuun 10. Milloin sun äitiysloma alkaa? Toukokuun alkupuolella. Turkka ottaa isyyslomaa sit kun vauva on syntynyt. Silloin kun meidän Erkki syntyi, mä sain äitiysrahaa 80% palkasta, mutta nyt ne on tainnut laskea sitä. Kyllä ne taisi sitä laskea, mutta mä en nyt muista paljonko se on. Oot sä ajatellut jäädä kotiin äitiysloman loputtua? No ollaan me sitä ajateltu, kun kerran sitä kotihoidon tukea saa siihen asti, kun vauva täyttää 3. In the next dialogue, Tony explains to Brian how he plans to pay for his education. Miten sä rahoitat sun opiskelut? Mä saan valtion opintotukea ja sit mä teen vähän töitä opiskelun ohessa. Mä voisin myös ottaa valtion takaamaa opintolainaa, mutta se on sit markkinakorkoista. Miten sitten opiskelujen jälkeen? No, tarkoitus olisi löytää töitä, mutta jos niitä ei heti löydy, niin mä saan sitten työttömyyskorvausta tai toimeentulotukea. Maksaako valtio myös eläkkeet? Joo, valtio- ja työeläkelaitokset. Eläke on kai noin 60% palkasta. Pitääkö siitä sitten maksaa myös sairaala- ja terveyskeskuskulut? Kyllä niistä pitää vähän maksaa. Terveyskeskuksissa se on noin 14 euroa kerta tai noin 28 euroa per vuosi ja sairaalakäynneistä maksetaan myös paljon vähemmän kuin mitä ne oikeasti maksaa. Unit 16. Älköön sanottako. Let it not be said. Welcome to Unit 16. Unit 16, Dialogue 1. Helka and Matthew talk about that putative Finnish national trait, sisu. Saako olla sisua? Kiitti. Onpas nämä voimakkaita. Siksi kai niitä kutsutaan sisuiksi. Joo, näitä pastelleja on valmistettu Suomessa jo pitkään. Nimi viittaa suomalaisten käsitykseen suomalaisesta sisusta, joka on ollut kautta aikojen ja edelleen kuvaa suomalaista perusluonnetta. Se on siis eräänlainen myytti, joka kuitenkin on hyvin todellinen suomalaisille. Niin se varmaan on. Sisu on sisu. Sitä ei voi kääntää eri kielille. Se merkitsee jokaiselle henkilökohtaisesti ehkä eri asiaa, mutta silti kaikki ymmärtävät, mitä sillä tarkoitetaan. Mä itse kuvaisin sisun joksikin sellaiseksi, että ei anna periksi, vaikka olisi kuinka vaikeeta. Suomalaisen sisun on sanottu näkyvän niin urheilussa kuin myös sodassa ja muissa vaikeissa paikoissa. No niin, lähdetään nyt sinne tenttiin, ettei myöhästytä. Siellä varmasti tarvitaan suomalaista sisua. Unit 16, Dialogue 2. The following dialogue is a revision class in Finnish history. Otetaanpa pieni kertaus Suomen historiasta ennen ensi viikon kokeita. Milloin Suomi itsenäistyi? Pekka. 6. joulukuuta 1917. Mikä oli Suomen asema ennen itsenäistymistä? Ennen itsenäistymistä Suomi oli Venäjän autonominen suurruhtinaskunta ja Venäjän tsaari oli Suomen suuriruhtinas. 1808-1809 oli Suomen sota, jolloin Ruotsi menetti Suomen Venäjälle. Kenestä tuli Suomen ensimmäinen presidentti tasavallaksi julistamisen jälkeen? Juho Kusti Ståhlberg. Ja eikö sitten 1918 alkanut sisällissota? Totta. Se kesti vain muutaman kuukauden, mutta sen seurauksena kuoli lähes yhtä paljon ihmisiä kuin talvisodassa. Kuka muistaa, kuinka kauan talvisota kesti? Talvisota alkoi 30. marraskuuta 1939 ja päättyi huhtikuussa 1940. Entäs jatkosota? Se alkoi kesäkuussa 1941
ja rauha tuli syyskuussa 1944. Mitkä olivat 50-luvun tärkeimpiä tapahtumia? Armi Kuuselasta tuli Miss Universum 1952. Ja Helsingin olympialaiset oli kans 52. Entäs poliittisesti tärkeitä tapahtumia? Porkkalan luovutus oli tammikuussa 1956 ja Urho Kekkosesta tuli presidentti. Eikö se ystävyys, yhteistyö ja avunantosopimus Neuvostoliiton kanssa allekirjoitettu joskus 50-luvulla? Ei. YYA-sopimus allekirjoitettiin ensimmäisen kerran 1948. Mikä on ETYK-sopimus? Se oli se Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökonferenssi, joka allekirjoitettiin Helsingissä 1975. Tunti loppuukin kohta. Muistakaa kerrata Suomen presidentit. Mauno Koivistosta tuli presidentti 1982 Kekkosen jälkeen. Hyvä. Muistakaa se sitten kokeissakin. Menkäähän nyt välitunnille. Unit 16, Dialogue 3. Elisa invites Cheryl to join her and others on a rambling weekend trip to Colli. Hei Cheryl, kiva nähdä sua. Kuule, me ollaan tyttöjen kanssa lähdössä Kolille patikoimaan viikonloppuna. Haluatko tulla mukaan? Kuulostaa kivalta. Missä se Koli on? Se on noin 70 kilsan päässä täältä Joensuusta. Me aiotaan vuokrata auto, kun se on helpoin ja halvin tapa mennä sinne, kun meitä on lähdössä ainakin Anniina, Paula ja mä. Niin ja sä, jos haluat tulla mukaan. Voisin lähteäkin. Nyt on hyvä viikonloppu lähteä, kun ei ole paljon tekemistä ensi viikoksi. Ja patikoiminen sattuu olemaan yksi lempiharrastuksistani. Sitä paitsi Kolin kansallispuisto, yksi monista Suomen kansallispuistoista, on maisemiltaan aivan upea. Kolin korkein kohta on Ukkokolilla 347 metriä merenpinnasta ja sen huipulta näkee pitkälle Pielisjärvelle. Talvella siellä on varmaan hyvät laskettelumahdollisuudet, kun se on niin korkealla. Joo, on. Näin etelässä ei juuri ole parempia laskettelurinteitä, mutta mä itse kyllä tykkään enemmän käydä Kolilla näin syksyisin, patikoimassa ja katsomassa hienoja maisemia. Metsissä on paljon erilaista kasvillisuutta ja eläimiä ja myös useita uhanalaisia kasvilajeja kasvaa Kolin alueella. Käytkö sä usein Kolilla? Kyllä mä yleensä käyn pari kertaa vuodessa ja useamminkin, varsinkin jos haluan viedä vieraita tutustumaan Koliin. Vähän aikaa sitten kuulin, että Koli on ollut suosittu pyhiinvaelluspaikka Suomen kansallisromantiikan aikana. Kuulemma lukuisat taiteilijat, esimerkiksi Edefeld, Sibelius ja Aho, ovat ammentaneet luovuuttaan Kolin maisemissa. No kyllähän mun historian opiskelijana täytyy lähteä tutustumaan niihin maisemiin. Unit 16, Dialogue 4. We listen in as Mrs. Fur and Mrs. Skeen, foreigners living in Finland, talk about the education system there. Minua huolestuttaa vähän, miten Brian sopeutuu uuteen kouluunsa. Minun mielestä sinun on turha huolestua siitä. Suomalainen peruskoulu on mielestäni erittäin hyvä. Krista käy nyt peruskoulun 6. luokkaa ja viihtyy oikein hyvin. Ensi vuonna hän siirtyykin sitten jo yläasteelle 7. luokalle. Montako vuotta tämä peruskoulu kestää? Se on kai pakollista koulua. Kyllä, oppivelvollisuus Suomessa päättyy 16 vuoden iässä. Silloin ollaan peruskoulun 9. eli viimeisellä luokalla. Peruskouluun kuuluu siis 9 luokkaa, jotka jakautuvat ala- ja yläasteeseen. Ala-asteeseen kuuluvat luokat 1-6 ja yläasteeseen luokat 7-9. Millaisia opiskeluvaihtoehtoja Suomessa on peruskoulun jälkeen? Hyvin monenlaisia. On esimerkiksi lukio, ammatilliset laitokset ja niiden jälkeen on opistot, ammattikorkeakoulut ja yliopistot. Lukio kestää yleensä 2-4 vuotta ja sen päättyessä saa ylioppilastodistuksen, jolla voi hakea opiskelemaan yliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin. Ammatilliset oppilaitokset antavat käytännönläheistä koulutusta eri aloille.
Mitä Krista aikoo tehdä peruskoulun jälkeen? Hän ei ole vielä päättänyt sitä. On niin monia hyviä vaihtoehtoja, mutta onhan hänellä vielä 3 vuotta aikaa miettiä. Unit 16, Dialogue 5. For our final dialogue, we listen to Ida and Jenny talk about computers and computing. Me ostettiin tänään uusi tietokone. Semmoinen tosi hieno uusi miniläppäri. Mitä koneita teillä on? No, meillä on 2 konetta. Toinen huvikäyttö ja toinen ihan töihin. Ai jaa. Olis pitänyt ostaa kans sellainen ulkoinen kovalevy. Oot sä kuullut siitä? Oon mä kuullut, mutta en mä ole ikinä suunnitellut ostavani sitä. Se on semmonen, että siihen voi tallentaa kauheasti kuvia ja videoita ja ottaa ne pois koneelta, niin että ne ei täytä sun konetta ja hidasta sitä. Ulkoiselle kovalevylle voi myös laittaa turvakopiot kaikista tiedostoista. Mutta eikö siihen ole myös kans muistitikku olemassa? On, mutta ulkoiselle kovalevylle mahtuu paljon enemmän tavaraa. Ai. Meidän pitäisi uusia vanhan koneen näyttö ja hankkia sellainen langaton näppäimistö ja langaton hiiri. Joo, sellainen litteenäyttö on tosi hyvä. Mitä ohjelmia sä muuten käytät? No tietty tekstinkäsittelyohjelmaa ja internettiä ja kuvanmuokkausohjelmaa. Onko teillä se uusin kuvanmuokkausohjelma, jolla saa myös videoita muokattua? Joo, on meillä se. Mä latasin sen yhdeltä maksulliselta nettisivulta. Entä käytättekö te kotona ollenkaan printeriä vai printtaat sä kaiken töissä? Kyllä mä printtaan kotona ja töissä. Esim. Kaikki junaliput ja leffaliput on nykyään tosi helppo tulostaa kotona. Totta. Key to exercises. To give yourself more exposure to the pronunciation of Finnish, listen to these answers to some of the exercises. Unit 1, Exercise 3. Oletteko te lääkäri? Hän on unkarilainen ohjaaja. Se on unkarilainen ohjaaja. Mä olen englantilainen liikemies. Hän on ranskalainen matemaatikko. Se on ranskalainen matemaatikko. Mä olen kanadalainen opiskelija. Unit 1, Exercise 5. Oletteko te suomalainen? Oletteko te lukkoseppä? Oletteko te venäläinen? Oletteko te poliisi? Oletteko te ranskalainen? Unit 1, Exercise 6. Japanilainenko se on? Insinöörikö te olette? Insinöörikö sä olet? Palomieskö se on? Saksalainenko sä olet? Saksalainenko te olette? Poliitikkoko se on? Unit 1, Exercise 8b. Ranskalaisen viinin maku. Rahan väri. Pienen talon ovi. Talon pieni ovi. Ruotsin pääkaupunki. Lääkärin italialainen ystävä. Lontoon historia. Puvun uusi hinta. Uuden puvun hinta. Muusikon parta. Unit 2, Exercise 3. Mä pidän vedestä, mutta mä juon mieluummin maitoa. Mä pidän kalasta, mutta mä syön mieluummin juustoa.
Mä katselen televisiota, mutta mä kuuntelen mieluummin radiota. Mä puhun englantia, mutta mä puhun mieluummin suomea. Mä pidän klarinetista, mutta mä kuuntelen mieluummin pianoa. Unit 2, Exercise 9. Presidentillä on iso auto. Onko sun olut tummaa? Talon ovi on vihreä. Baarimikolla on ruotsalainen vaimo. Onko teidän asunto pieni? Silvialla on kaunis ääni. Unit 2, Exercise 10B. Hänellä on paljon rahaa. Pekalla on monta ystävää. Meillä on sukua Lapissa. Onko sinulla koira? Minulla on 7 koiraa. Minulla ei ole suosikkibändiä. Tässä huoneessa on tilaa. Unit 3, Exercise 7. Valitettavasti mä en tiedä sen osoitetta. Olen pahoillani, mutta mä en tiedä sen puhelinnumeroa. Mä en tunne sen isää. Mä en tunne sen poikaa. Mä en tunne sen vaimoa. Unit 3, Exercise 14. Se taitaa olla ruotsalainen. Niillä taitaa olla iso talo. Te taidatte tarvita kahvia. Sä taidat olla uusi täällä. Sulla taitaa olla vanha versio. Unit 4, Exercise 4B. Jätä laukku eteiseen. Mä pistän lasin takaisin kaappiin. Aila on vielä junalla. Mä kirjoitan kirjeen Juusolle. Lähetä postikortti Heikille Lontooseen. Aikataulu on hyllyn takana. Auto on aseman edessä. Vie minut Pariisiin. Milloin me ollaan perillä? Onks mehua lasissa? Unit 5, Exercise 4. Uusia taloja. Halpoja takkeja. Vapaita kansoja. Hyviä ystäviä. Nuoria opiskelijoita. Vanhoja opettajia. Tuoreita marjoja. Kauheita asioita. Samoja ihmisiä. Hyviä numeroita.
Unit 6, Exercise 3. Missä sä olit? Mitä se sanoi? Kissa söi hiiren. Mä autoin vähän. Näit sä hänet? Ne otti sen pois. Mihin sä pistit sen? Kuka mainitsi sitä? Kenelle sä annoit sen? Mistä sä löysit sen? Se tarkeni ulkona teepaidassa. Mä lensin ikkunasta ulos. Unit 8, Exercise 8. Se on nuorin luokassa. Tanska on Euroopan vanhin kuningaskunta. Tämä laukku on raskaampi kuin mun, mut sun on raskain. Nopein voittaa, mut hitain on paras. Unit 9, Exercise 4. Se seisoi poikien edessä. Ne pani kirjeen takaisin lampun alle. Mä haluaisin mennä Tukholmaan Turun kautta. Kirkko on koulun vieressä. Ne vei meidät rakennuksen taakse. Meidät vietiin rakennuksen taakse. Unit 10, Exercise 3. Mun pitää mennä kotiin. Mun täytyy mennä kotiin. Irma voisi tietää siitä. Ne ei viitsi tulla meidän mukaan. Minne sä meinaat mennä tänä iltana? Minne sä ajattelit mennä tänä iltana? Se joutui kirjoittamaan koko kirjeen. Mun on tärkeää voimistella vähintään 3 kertaa viikossa. Mun on tärkeää voimistella vähintään 3 kertaa viikossa. Meidän pitäisi kirjoittaa sille. Sun ei pidä vastata. Sä et saa vastata. Unit 11, Exercise 2. Tämä on se huone, mistä me puhuttiin. Noi kirjat, jotka on ylimmäisellä hyllyllä, on mun. Sanakirja, minkä mä unohdin kotiin, on parempi. Uusi opettaja, jota te ette tunne, tulee huomenna. Unit 14, Exercise 1. Mistä sun äitis suku on kotoisin? Niin monet luulee. Ne molemmat opiskeli Jyväskylän yliopistossa. Mulla on paljon sukua myös Oulussa. Onks sun isäs kans sieltä päin?
Unit 14, Exercise 8. Ootko jo lähettänyt sen kirjeen? Kysy vaikka keneltä muusikolta. Mä uskon kyllä sinua. Halusin vaan vähän kiusata sinua. Mä tiedän, kuka on ollut kiltti ja kuka ei. Unit 15, Exercise 3. Ne tuntee jo toisensa. Se puhuu aina itsestään. Mä jätin mun laukun toiseen huoneeseen. Mun laukku jäi toiseen huoneeseen. Siellä oli myös pari muuta vierasta. Ne tuli käymään 2 eri aikana. Mä en saanut ketään uskomaan itseäni. Unit 16, Exercise 4. Mitä sä aiot tehdä yliopiston jälkeen? Minusta skotlantilainen peruskoulu on erittäin hyvä. Se on kai pakollista. Mua huolestuttaa vähän, miten kissa sopeutuu uuteen kotiinsa. Well done. You've now successfully completed the Colloquial Finnish course. We hope you've enjoyed learning with us. Goodbye. Hei hei!